No niin. Terve. Pelataan Brawl Starsia vähän se tähän. Oho. Ui juma. Eeppinen vissiin huomenna. Ui mikä? Mitä? Mä just sain. Legendaarinen. Okei, mä pelaan kohta. Täällä sillä uudella. Mut joo, nyt niin. Mennääs. Mennään vaikka tälle. Noniin. Noniin, katsotaan, jos mä pärjään. Se selvii nytte. Noniin. Tuus nyt siitä. Minä puskaitte vaan niistä minä. Oi. Nyt tuo. Noniin, jes. Saatiin kiitos. Jos me tää voitetaan, niin se on aika kiva. Kaksi enää jäljellä. Yes, voitto ekana. Otetaan vielä uudestaan täällä. Otetaan vielä muita, jos joku tulisi. Noniin. Vaan. Noniin, nyt päästään peliin. No niin, tässä pääsee kumminkin takaisin. Passi takaisin. Oi perse! Jes, kuole! Se kuoli siihen paikkaan. Oi vittu, niitä onkaan, en mä mitenkään voi tapaa, kun niitä on hemmetti 2 sijoitus. No ei niitä tyrmäyksiä muille. Otetaan uudestaan. Mä haluan voittaa. Kuoli siihen paikkaan. Ei vittu. Jes, ei nähnyt.
Hyvä piilopaikka. Ei voi. No. Please. Älä. Jos mä pääsen, mä eihin hyvin. Selkkaus. Miksi mä syysin tähän? Noniin. Kiva, jos mä nyt kuolen, niin... Ei, Come on, miksen piti kuolla? Se olisi 2. Niin hyvä. Palataan vielä uudestaan. Ei hemmetti, näyttäis vähän, että niitä on enemmän. Onhan niitä kyllä enemmän. Ja paljon. Kiitos. Ei vittu, miksi näki? Of course, I'm Possum. Ei, perkele! Nonni. Kiva. Peli oli siinä. Onhan vielä toisen perään. Katso, jos nyt olisi paljon parempi. Joo. Näitä videoita kyllä tulee aika paljon, näitä Brawl Stars videoita. Sitten mennään. Jos nyt olisi paljon parempi turi, ettei olisi vaan sijoitus 4. Voi vittu, mä aina mä tohon. Ei. Ei kamoa, älä sano. Mitä helee? Nyt ihan oikeesti. Miten voi olla näin huono tuuri? Ok, jos mä pelaan vielä yhden, katso miten sitten menee. Please, nyt ei saa mukaan ihan oikeesti. Mä olen päästä joko 1 tai 2. Ei hemmetti 3. Tai 4. Ja puskaan piiloon. Ei vittu se meni. Miten sä sai mut heti tapettu? Ok, nyt mä täytyy seuraavaksi tehdä, että mua ei näe. Niin helposti. Kamuu. Sä älä sano, että sä kuolit heti. Oi vit. Ihan oikeesti. Joo. Kamuu. Miten se kuoli? Joo. No ainakin saatiin rahnaa. Epic. Super rare. Mythic. Mitä? Kokeilemme yhden. Jos nyt olisi paljon parempi.
pretty for pain. Mennään tähän puskaan odottaa. No joku meni tonne puskaan menee. Check out my headshot. Mitä helvettiä? Noni. Sehän kuoli. Mitä helvettiä? Nyt on kyllä hyvä. Nyt on kyllä hyvä. Jes, päästään kakkoseksi. Tai ykköseksi. Oliko siinä? Oliko siinä? Oi, ei ollut. Toi on aika hyvä toi. Kenen tuo pelaajalla on? Oliko siinä? Mitä? Ykköset. Yes! Kiitos. Vihdoin. Too pretty for pain. Onks tää tosta vielä? No niin, tämmönen video. Tällä kertaa, jos haluatte lisää Brawl Starsia, joten kannattaa tilata, jos näette tän kanavan, jos tulee joskus teille vastaan tää kanava, kyllä mä luulen. Mut joo, jos tykkäätte Brawl Stars videosta, niin tilakaa kanava ja seuraava video. Hei hei.